5. Ja näin valossa lähdetään liikkeelle, liiataan Linttunen Mäntsäri, Isokangas. Ja näin sieltä Kaksula lähtee erittäin hyvin liikkeelle. Ja näin sitten tuo Medical Car vielä sattelee koko. En huomannut yhtään, missä tuo tilanne sai alkunsa. Siellä oli numerolla 270 pääsi viimeisenä sitten tuossa. Mäntsäri ykkösenä, Lilja kakkosena, Linttunen kolmantena. Sitten siinä on Rajamäki ja Isokangas. Sitten tulee Paulanto, Mauranen, Arto Tuominen, Teppo Tuvatto. Ja onko näin, että Mikko Nummitton Taimalo on päättynyt tuonne tosiaan matkan varrelle, eli Mikko Mäntsäri nämä 20 minuuttia ja sen jälkeen siellä Nummitto, Talo ei ollut, Kukkola ei ollut. Ja näin Liiasenä ja näin Mäntsäri. Rajamäki, Isokangas, Paulanto. Ja näin Isomäntsäri. Ja oli kyllä russaamassa liikenteeseen, se oli hienoa kyllä se aika. Mutta se on historiaa, oli myös tuossa aika silloin Joensuun ja aloiteltiin silloin Sampiluokan kanssa ja hommattiin osia vähän joka puolelta maata, että herrat pääsivät ajamaan, kun välillä luulivat, ettei Pohjanmaalla niitä parauksia. 34,2 Viviedä alle,8 sekuntia perässä Linttunen 2,7 kärjessä Paulanto, Janne Paulanto 7,9 Janne Paulanto johtaa Rostonta C-järjessä Sami Linttunen, kakkosena Tomi Auranen. Liikkeellä olevat sitten 2C. Siellä oli Paulanto, sitten tulee Kovanen ja Arto Tuominen kolmantena. Mäntsäri Liljedal ja ero 2,1 sekuntia. Sami Linttunen Roskon C-kärjessä, 5,2 kärjessä. Rajamäki C-kolmosena, Isokangas C-neljäntenä, Paulanto sitten 2C. Kärkiauto. Jari Junnila
Tomi Auranen Rosport C2 ja vielä Juha Karkkula. Ja näin me ollaan sieltä keskeistä. Mänttäri, kerrosta ajanut, 3.3.2. Linjedal ja Littunen. Ja Linjedal Littunen parivainen numero 0.8 sekuntia. Ari Rajamäki, Kajulan Litton kanssa, siinä ei ole eroa. Ja Lada. 2.17 Seppo Suvanto. Linjedalin takana. Ja nyt on kyllä sitten Mänttäri ja siellä Isokangassa Rajamäki, Littunen, missä Linjedal. Nyt rupeaa sitten Mänttäri menee siinä, missä menee Isokangassa Rajamäki, Littunen, Paulanto. Ja näin 6 kierrosta kärjellä ajettuna, vajaa 2 kierrosta. Ja näin ruvetaan odottelemaan sitten kärkinopeutta. Tuo vauhti vaan tuolla lailla tippuu. Siinä voi vielä tulla vaikeuksia. Katsotaan nyt sitten, mitenkä meidän tässä käy. Kierrokset on vähintään. Muistaa sieltä. Ei pidä Littusen autokaan enää tervettää. Yhtään sijaa. Isokangas, Mänttäri, Rajamäki, Littunen, Paulanto, Auranen, Paulanto, 2 sekuntia karjasta, Rosport, kärkiauto. Näin, ja näin. Kato on käyty, kyllä nyt ja katsotaan nyt sitten täyttyä hetken kuluttua. Isokangas, Mänttäri ja näin. Ruutollikulle voittajana. Mika Juhani Isokangas. 2. tulee siinä Rajamäki. Rajamäki on päässyt kuittaamaan Jouni Mänttärin tuolla matkan varrella. Ja näin Mänttäri 3. Sitten maaliin saakka. Kovalla kädellä nyt sitten raiskataan kuljettajia. Tulee sieltä Suominen, katsoo Sami Littunen 100 ampeerilla, Otto Rosport. Sen
voiton. Sitten tulee Seppo Suvanto B, jäntänä